Moikka ja tervetuloa uuden Elämää Espanjassa, Life in Spain -sarjan jakson pariin, vlogin pariin. Tänään meillä on tosiaan ilo tutustua YouTubesta, Facebookista ja varsinkin Instagramista tuttujen kartanokaravaanarien kartanoon ja tietenkin päästä haastattelemaan itse Niinaa ja Tomia ja mahdollisesti sitten nähdään vielä kuurakoirakin. Ja tuossa takana näkyy itse kartano, niin mennään katsoa, onko Tomi ja Niina paikalla. Jaa, siellähän se Niina olikin, mutta oli niin pimeetä, ettei näkynyt. Moikka, kuura. Moi. Vähän pelotti, niin töijönää pelota ollenkaan. Niin. Moi. Moikka. Joo, eli tervetuloa. Tultiin tähän Tompalle ja Niinalle. Tässä kartanokaravaanari Tomi ja moi. Niina juoksee siellä. Hei, ihan ensimmäisen pitää kysyä, mistä nimi kartanokaravaanarit ja kartano tulee? No, kartano lähti siitä, että meidän edellinen vaunu oli pitkä myöskin ja nimeltään Rivari. Ja sitten kun me hankittiin tää, on metrin pidempi, niin joku sanoi, että no toi ei ole enää Rivari, toi on kartano. Ja, koska tämä malli on Caben Royal Hacienda, ja hacienda tarkoittaa kartanoa, ilmeisesti Espanjaa on se, niin siitä sitten tuli tämä kartano. Mahtava. Onko teillä kauan ollut tämä hacienda? 3 vuotta tulee. Huhtikuun 13. päivä. Joo. Ja tämä ei ole pelkästään teidän Espanjan koti, vaan jos mä ymmärtän ihan oikein, tämä on myös teidän Suomi-koti. Eli te asutte ihan ympäri vuoden tässä. Joo. Kyllä vaan. Joo. Se on mahtava vehe. Siihen me varmaan päästään vähän myöhemmin tutustumaan. Mutta sitten, kukas hän on? Hän on Kuura. Kuura täyttää tänään 5. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Kuura, paljon onnea vaan. No, siinä no, vähän onnittelulaulua. Mitä nyt tapahtuu? Vähän hämillään tässä. Joo, kyllä. Jalan takana on Kuuran vesikuppi, niin okay, no saat niin kaataa se, mutta älä kastele itseäsi. Tämä on valtavan kokoinen. Paljon tämä oli pitkä tämä teidän kartano? 10 metriä. 10 metriä, onko se niin kuin se on Aisan kanssa? Aisan kanssa 10 joo metriä, joo. Tämä eli niin 895 on ton korin mitta. Joo. Mites se asettaa omat haasteensa ensinnäkin veturille? No joo, siinä on joo, asettaa se. Siis ton kokonaispaino on 2650 kiloa. Joo. Niin se on sen verran painava laitos, että kyllä se vaatii painoa myöskin sitten veturilta. Joo, ja teillä on nyt tällä hetkellä tuommoinen VV-tourikin, eikö niin? Joo, kyllä. Ja mitä sä oot ollut mieltä niin kuin yhdistelmästä? No mä tykkään tuosta autosta tosi paljon, mutta kyllä toi on niin kuin ihan himpun liian kevyt tuolle vaunulle. Että meillä oli ennen tätä, niin meillä oli 6-7 Audi, joka on, nyt mä en muista ihan tarkkaan, että kuinka paljon painavampi se on, mutta mulla on semmoinen muistikuva, että sen oma paino oli jopa 300 kiloa enemmän kuin tällä. Joo, no se vaikuttaa jo sitten siihen niin vakauteen ja kaikkeen. Niin, joo. No mutta sä oot tottunut vetää isoja vaunuja, niin nyt kun te tulitte sitten, mutta et säkään näin isolla vaunulla tämän, ja Espanja varsinkaan ei tullut aikaisemmin, niin mites koitteko jotain haasteita reissun aikana? Mä oon ainakin Instagramissa jotain ihan, siis menkää lukemaan kartanokaravaanarit Instagram-päivityksiä. Niina kirjoittaa hersyvällä huumorilla ja semmoisella mahtavalla sarkasmilla ja välillä itseironiaa ja vaikka mitä sieltä tulee, niin siis niitä ei voi naurmatta ja sitten toisaalta niin kun itkemättä lukea, mutta niin kertokaa nyt vähän, hei, joku semmoinen lyhyt tiivistelmä teidän tänne tulosta. Mitä reittiä te ylipäätään tulitte? Noin niin kuin karkeasti. Me tultiin Helsingissä Travemünde ensin laivalla ja sieltä sitten Saksan läpi ja mentiin Koblenssiin, josta Moseljokilaaksoa pitkin ja siitä Luxemburgin ja Belgian läpi. Joo, ja sieltä Ranskaa ja sitten
tultiin tuolta Pyreneitten yli vähän niin kuin, ei tultu ihan Espanjan sieltä itäreunasta, vaan pikkusen sieltä keskemmältä, että päästiin niin kuin kunnon vuoristomaisemiin. Mutta ei kuitenkaan ihan Andorranasta. Joo. Sieltä sitten itärannikolle Espanjassa ja sitä rannikkoa pitkin aika lailla. Joo, no nyt sitten tämmöinen yhdistelmä. Paljonko teidän kokonaispituus tässä yhdistelmässä on? Se on aika tarkkaan 15 metriä. No niin, kyllähän siellä tietty isolla teillä rekatkin menee, mutta tämähän alkaa olla jo tuollaisen pienen rekan kokoinen yhdistelmä, niin mites se sitten sujuu? No siis se vaikuttaisi siltä tämä tilanne, että Tomihan ajaa ihan rennosti ja mahdutaan erinäisistä paikoista ja mä oon vieressä sille. Tää kuuluu videolla aika usein. Ja Pyreneitten ylityksessä yhdessä kohtaa itkin, koska pelotti yhdessä niin paljon. Itkin, se oli yhtäjaksoinen. Tietyn pätkän Pyreneitten ylityksestä itkin, koska pelotti niin paljon ja kun on ahtaita paikkoja, niin mä oon aina silleen, että ei, mutta Tomi on, voitko nyt vaan rauhoittua, kyllä tää tästä menee. Joo, siis se on suurempi stressitekijä, toi Niinan stressaaminen mulle, kuin tällä yhdistelmällä ajaminen. Et se, siitä tulee semmosia ylimääräisiä, tulee semmonen fiilis ajoittain, että jotain on pahemminkin kuin sitten todellisuudessa onkaan. Niin, todellisuudessa ei ole mitään hätää. Mä yritän nyt petrata tämän kanssa paluumatkalla. Kyllä, mutta kyllä. Onhan se siis ihan totuuden nimissä sanottava, että eihän toi nyt niinku joka paikassa niinku palakakkua ollut ton kanssa mennä. Joo. Ahtaita paikkoja oli lukuisia. Esimerkiksi Ranskassa tietuulien ne portit, niin siellä joutui sihtaamaan tosi paljon. Tarkkaan. Siinä ei ole sitten enää niinku pituuden kanssa mitään tekemistä. Ei, se oli niinku kokonaisleveys. Se oli todella tarkkaa. Yhden kerran otin semmoiseen betonireunukseen vähän kontaktiikin tuolla keulalla. Okay. Ja sitten nyt en muista tarkkaa määrää, mutta ainakin kahteen leirintäalueeseen niin ei mahduttu sisälle. Ja muutenkin niin kun yhdellä leirintäalueella jouduttiin tekemään varmaan 2 tuntia töitä, että saatiin vaunu niin kun parkkiin. Niin tämmösiä, niin. Ja kyllä siinä, se vaatii semmoisen oman harrastuneisuuden. Joo, kyllä. Joo. Ja se, että ei mahduttu sisälle, niin ei ollut siis johtunut siitä, että leirintäalue olisi ollut täynnä, vaan siitä, että tämä ei mahdu sinne paikoille. Joo. Ja vaikka mahtuisi pituuden puolesta, niin tarvittaisiin helikopteri nostaa se siihen paikkaan, että ei vaan mahdu kääntyä, kun meillä ei ole muuveria. Niin, teillä ei ole muuveria, niin se asettaa sitten omat, vaikka mä tiedän ja mä oon nähnyt teidän, teillä on erinomainen taktiikka, toi peruutustaktiikka. Sä oot ulkopuolella ja kerrot puhelimella tai radiopuhelimella, tiedot Tomille ja Tomi on uskomattoman taitava peruttaja ja ihan ootte ollut puskissakin edellisellä vehkeellä ja tälläkin metsässä peruttelua vaikka missä ja teidän kotipaikka missä te ootte, niin sekään ei ole ihan palakakkuu, monelta jäisi sinne ajamatta ja peruttamatta tämmöinen yhdistelmä, niin ei varmasti jää niistä taidoista kiinni, mutta se, että kun yhdistelmä ei taivu, ja, niin se ei taivu ilman. Se, juuri näin. Et juuri näin. Sitten muuverilla, kun ja Euroopassa paikat on ylipäätään aika pitkiä ja eurooppalaisilla on melkein vaunus kuin vaunus, pienissäkin vaunussa muuverit. Se perustuu siihen, että niillä joystickilla ohjataan se vaunu siinä. Autot on monissa paikkaa jopa. Tämähän on vähän poikkeuksellinenkin kämppäri, että täällä on autot myös tässä niin kuin kämppärillä paikalla. Tässä pitsillä, koska monellahan on erikseen siellä ihan vaan niin kuin parkkikset autoille. Mikä kokoinen paikka tämä on? Oletteko mitannut yhtään tätä tonttia? Tämä oli muistaakseni 13 pitkä ja oliko tämä nyt 9 leveä? Tai 10, niin, jompikumpi. Iso. Niin, 9 taisi olla. Joo, kyllä. Eli huomattavasti isompi paikka kuin meidän paikka. Tätä paikkaa vähän pienentää toi puutos takana. Joo, se on. Markiis ei mahu kokonaan auki. Joo, mutta kuitenkin mahtuu. Niin, kyllä. Joo. Sehän täällä on, varsinkin näissä Etelä-Espanjan paikoissa, niin monissa on näitä pinjapuita, jotka tuo sitten kesällä tietenkin mukavaa auringon suojaa, mutta sitten toisaalta sitten talvella niin tuossa tuo lieve ilmiö, että se tulee sitten tuommoista kohtuullisen reilun kokoista neulasta, kyllä, että toi ei ole mikään suomalaisen männyrn neula. Ja autolla kun lähtee, niin lumiharja on ollut hirveän kätevä väline täällä. Joo. Putsaamiseen. Neulaset tuulilasit. Kyllä. Mitäs monessako paikassa te olette nyt ollut täällä tämän talven aikana? Tämä on kolmas paikka. Joo, okay. Tässä, kun me tultiin tänne 19. päivä marraskuuta
niin silloin me otettiin vaan semmoinen paikka, mihin mahdutaan, ja se oli tässä ihan tuossa vieressä, näkyy melkein tähän. Ja sinne sitten saatiin paikallisilta suomalaisilta apua, että saatiin työnnettyä vaunu oikeaan asentoon, se ei tullut siellä tuon auton kanssa. Joo, kyllä. Siinä me oltiin pari viikkoa. Joo. Sitten me oltiin käytännössä niin kuin joulu ja tammikuu tuolla ylhäällä G-rivillä jo. Joo. Ja nyt sitten helmikuun alusta tässä. Joo. No tää on varjonen paikka. Oho. Ootte sitten mieluummin auringossa kuin varjossa. Silleen semisti, ihan suorassa auringonpaisteessa ei tykätä Joo. olla. Ja sitten sit siinä käy silleen nopeasti, että vaunuun tulee ihan älyttömän kuume, jos se on suorassa vaan niin kuin auringonpaisteessa. Ja tää on sitten tietenkin yksi semmoinen rajoittava tekijä, että mulle tää käy. Joo, aika hyvin. Joo, mä kaipaisin vähän aurinkoa tähän niin kuin piha-alueelle, niin. Että vaunuun ei tarvitse suoraan posottaa. Niin. Tässä on aika viileä, että tästä kun lähtee tuonne muualle, on sitten, täällä on ihana kesäpäivä. Joo, me huomattiin äsken, kun me käveltiin tuolta meiltä päin tänne, että itse on lämmin. Sitten kun me tultiin tähän, niin itse onkin kylmä ja vetskaria kiinni, että pitää laittaa huppari kiinni. Ja... Joo, siis se on aika suuri se ero. On joo. Että tässä on niin kuin ikuinen talvi ja talven kesä. Kyllä, just näin. Joo, leikki. Mutta kuitenkin, että siinä on iso ero, koska talvella tuon auringon vaikutus on varsinkin, niin kuin nythän on tämmöinen ihme, no ei mikään ihme, me ollaan helmikuussa, mutta kuitenkin, että viime viikolla oli lämpötila oli paljon, niin kuin ilman lämpötila oli lämpimämpi, joo, oli 24 astetta. Nyt tuli viileä, ja tämmöinen 17 joo. astetta ja sillain, niin sen kyllä sitten huomaa, että tuossa auringossa sit se lämpö tulee sieltä auringon porotuksesta, niin sitä ei niinkään huomaa. Joo. Kyllä, joo. Onko teillä... Joudutte sitten maksaa tämmöistä yhdistelmästä jotain ekstraa vai menette sitten siinä, että meillähän on alta 9-metrinen, niin me mennään siellä, meillä on se kuukausipaikka, kun me ollaan yli kuukauden täällä, niin noilla klubialennuksilla meillä on 530 jotain, en tiedä onko se nyt eurolleen se, mutta se 30 päivää sisältää sähköt, niin miten teillä, teillä on sitten vielä koira, joo, tämä mistä kaikesta maksaa? No vaunu maksaa perushinnaltaan euron enemmän per vuorokausi täällä kuin okay. auto. Okay. Ja se me maksetaan niin kuin ylimääräistä. Okay. Ja sitten siitä tulee se, kun on se 30 päivää, niin siitä tulee se 42% siitä hinnasta pois. Joo. Ja koira maksaa 3 € vuorokaudessa. Okay. Nyt sitten, kun me päästiin nyt klubiin Joo. tässä, niin meidän ei tarvii maksaa koirasta enää. Okay. Ja sitten siitä tulee se, kun maksaa käteisellä, niin se ekstra 5% niin, meillä, kun mä kävin maksaa 31 päivää just tässä, muutama päivä sitten, niin se summa taisi olla 530 jotain. 8. Niin. Selvä. Niin justiin. Eli Joo. se on ihan niin kuin siihen samoihin se kyllä. menee. Kyllä. Kyllä. Ja tästä klubista katsojille tiedoksi, että päästiin klubiin tarkoittaa sitä, että kun on ollut yli 60 vuorokautta. Tai kahtena peräkkäisenä vuotena. Tai kahtena vuotena. Joo. Niin sitten voi liittyä klubiin, että pienemmillä viipymillä ei pääse Joo. jäseneksi, että sitten alkaa edut pyöriä. Kyllä. No miten te olette viihtyneet täällä? Te olette ekaa kertaa Espanjassa vaunulla talvea viettämässä ja ekaa kertaa Capopinossa, niin minkälainen tämä on ollut kokemus? No tulevalle talvelle on paikka varattu. No more Oliko question. Muita? Niin, mitä sä olit sanomassa? Yes. Ei tuohon tarvitse varmaan lisätä mitään. Joo, eli tämä on ihanaa. Joo. Niin, siis... Joo, meillä ei kummallakaan kasetti kestä niin kuin kylmää pimettä ja sitten sitä kaikkea, mitä sataa taivaalta. Kyllä. Se on käynyt vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Niin tämä, vaikka niin kuin, ei olla suorassa auringonpanossa ja niin voi olla viileitä ja kaikkea, niin kyllä tämä on aivan fantastista. Sitä valoa kuitenkin on ja sitä on heti tuossa vieressä. Kyllä. Miten te saatte ajan kulumaan? Ja miten tämä aika on kulunut täällä siis ylipäätään? Että, No meillä, no, haluatko vastata? Aloita vaan. Joo, siis meillä on sille ollut vähän poikkeuksellinen tämä talvi. Silloin kun me tultiin tänne, tai itse asiassa vähän jo ennen kuin me tultiin tänne alueelle, kun oltiin Espanjan puolella, niin meillä oli vähän niin kuin terveysongelmia. Joo. Ja siis fyysisiä ongelmia. Niin sitä kesti sitten joulun ylikin. Joo. Ja se... Vähän niin kuin sumeen siis tää aikaa täällä alussa. Kyllä, siis vähän vaikea niin kuin
hahmottaa. Se meni niin, sairastamiseen. Se meni sairastamiseen. Niin. Kyllä, kyllä, joo. Mut muuten niin, niin. Vastaa vaan. No tossa on ainakin yksi tota noin ajankuluttaja, eli kuura vaatii oman aikansa, sitä ulkoilutatte ja näin poispäin, että siinä menee. Ja... Sitten, no mun tulee tehdä käsitöitä, sit mä kirjoitan jonkin verran ja... Somesisältöä, pari blogia ja tota niin, siinäpä se sitten yllättäen se päivä johonkin menikin. Häviää. Ja tota niin, Tomi tekee noita videoita YouTubeen, se on, sulla menee aika paljon siihen. Mm. Kertokaa he ne kaikki osoitteet, mistä voi käydä katsomassa näitä blogeja ja YouTubeja. No, Kartano Karavaanarit on se avainsana ja tili löytyy Instagramista, Facebookista, YouTubesta. Ja sitten nettisivu www.kartanokaravaanarit.fi. Joo, sinne kaikki katsomaan. Ehdottomasti suositeltava kanava. Sitä mä olin sanomassa, että mulla ei ole oikeastaan koskaan ollut, en muista muuta kuin ehkä lapsena, mutta muuten ei ole ollut elämässä sellaista aikaa, että mulla ei aika kuuluisi. Niin. Mä niin kun, en mä tiedä mistä se johtuu. Johtuuko se korvien välisestä omasta maailmasta vai mistä se johtuu, mutta ei mulla ole tylsää, vaikka mä en näennäisesti tekiskään mitään. Niin. Mulla on tää sama, että harvoin on semmoista hetkeä, että olisin tylsä tai kyllä. Ei keksisi mitään tekemistä. Kyllä, joo. Mites katsotaan teidän, sit jos me päästään teidän kartanon sisällekin tutustumaan, niin sitten sieltä vähän enemmänkin kertoo, mutta käytättekö te leirintäalueen palveluja, siis suihkuu vessaa, vai käytättekö te oman kartanon fasiliteetteja vai sekä että, tai miten teillä menee? No sekä että oikeastaan. Enimmäkseen käytetään tätä vaunun suihkua ja vessaa, mutta joskus tulee käytyä, että jos ei vaikka jaksa odottaa tai ehdi odottaa, että vesi lämpiää, joo, niin sitten voi käydä tuossa leirintäalueen suihkussa. Ne on kivan siistit, että siellä on ihan mukava käydä. Kyllä. Ja vessa on vähän silleen, että pääsääntöisesti tässä, mutta sitten joskus ihan ulkoilun vuoksi vähän tuonne kävelen 50 metriä, että saan vähän liikuntaa, niin tulee käytyä. Niin. Tai jos on tuossa jotenkin kävelyllä ja menee ohi, niin käy sitten siellä vessassa. Kyllä. Mutta meillä on tässä hyvin suihku ja vessa tuossa. Hyvät fasiliteetit, joo. Kyllä. Ne on vaan silleen, että niitä ei pääse nyt kuvaamaan, koska me tehtiin tietysti paniikkisiivous, ja me siirrettiin kaikki rojut sinne vessaan ja suihkuun. Mutta teillähän on niinku tämmöinen polttava Cinderella WC, ja siinä ei sitten tarvitse kasetin tyhjennyksiä. Ei tarvitse tyhjentää kasettia. Ja senhän varta vasten, tai tässä syksyllä asensitte ja asennut itse myöskin. Joo, kyllä. Mun hyvän ystävän Kimpin kanssa, terkkuja vaan Kimmolle, jos katsoo, niin tehtiin niinku fyysinen asennustyö tolle. Eli siinä joutui tekemään tuonne vessaan jonkunnäköisiä muutoksia, niin kuin ihan niin kuin kalusten muutoksia käytännössä. Ja tehtiin se WC-istuimen asennus sinne fyysiltä töitään, ja sitten niin kuin kaasuluvat ovaamassa liikkeessä hoidettiin sitten kaasuasennus ja samalla noi läpivienit, eli tuloilman ja poistoilman läpivienit hoidettiin sieltä, jotta ne tulee niin kuin hommin varmasti asianmukaisilla mömmöillä tiivistettyä, että on niin kuin vedenpitävyys. Kyllä. Onko teillä Instassa tästä joku story tai blogissa, että voi käydä lukemassa ja katsomassa? Ei ole vielä. YouTubessa on, mä oon aloittanut tekemään ton vessan asennusvideosarjaa. Siellä on 2 jaksoa olemassa, mutta se on mulla kesken. Mut tulee. Tulee. Ja sitten blogiin tulee ihan varmasti jossain vaiheessa myöskin niin kuin kirjoitus siitä kokonaisuudesta, että mitä se on. Meillä on toi, sanottakoon nyt, että yllätys, meillä on ongelmia, niin meillä on ton kyseisen yksilön kanssa ollut vähän ongelmia. Me selvitellään niitä nyt tällä hetkellä ton myyjä liikkeen ja valmistajan kanssa, että mistä johtuu. Että okay. Se on, sitä pystyy käyttämään kaikkea, mutta siellä on todennäköisesti joku elektroninen häikkä jossakin. Okay. Joo. Viime yönä herättiin 2 kertaa siihen, kun sieltä vessasta kuuluu piip, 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 piip. Siellä palaa vilkkuu valo. Aha. Käytiin puuttaamassa se, että se hiljeni, ja kohta se tosiaan herätti uudestaan samalla tavalla. Niin siinä on tällaisia pieniä lieveilmiöitä. Joo. Kyllä. Se ei ole meidän elämässä kauhean harvinaista, että meillä joku
Mä en tiedä, jotenkin... Kuvaajalta menee pokka. Joo, ja jotenkin kyllähän se tähän harrastamiseen jollain tavalla kuuluu, että mä en muista ihan tarkelleen. Mä keskeytän rallu sun, mutta tosiasiana on se, että näähän on ihan leluja vehkeitä. Niin eihän, siis niin kuin, jos vertaa niin kuin kotiasumiseen. Että joo. Nämä on niin monimutkaisia laitteita, täytyy muistaa. Pitää kevyitä, joo. Aika edullisia. Ja sitten ja silti hämmästyttävän hyvin ne kestää sitä rynkytystä, mitä ne joutuu tuolla maantiellä. Ja niin. Se tärinä ja helinä. Ja yksi asia, mitä mä ihmettelin ylipäätään, että miten nämä vaunut ja autot ei tule sen enempää vesivuotoja kuin mitä tulee. Koska katsoo vesiputkia, liitoksia ja kaikkea. Ja sitä ajattelee, että Suomella joku hiekkatie tai maailmalla joku epätasainen, kun se kauheassa niin kuin tärinässä ja vaikka mitä, niin että ne liitokset kuitenkin vuositolkulla pitää. Joo, niin se on yksi sula ihme, voisi sanoa. Niin kuin kaveri ja teidänkin ystävä Ville, Ville sanoi jossain kohtaa, että tämä on ihan kiva harrastus. Tätä voi vähän vertaa kuin Formula 1, että aina on huoltoja insit niin kuin läsnä tässä hommassa, että ne kuuluu vähän niin kuin varikkokäynnit niin kuin asiaan. Että. Se on harvinaista totta, siis ainakin niin kuin meidän kokemuksella niin koko ajan on jotakin, mitä pitää niin kuin säätää, rassata tai korjata. Joo. Ja se oikeastaan se kaari menee siinä, että uusissa luojakiitos, niissä on takuut, ja takuut hoituu, ja sitten tavallaan kun takuaika on ummessa, niin yleensä ne kaikki pikkuviat on ehtinyt korjaamaan. Sitten ne kestää ihan hyvin muutamia vuosia näin, ja sitten kun alkaa mennä sitten vähän vanhemmaksi, pitää alkaa uusi niin kuin korjauskierros periaatteessa. Näin se niin kuin melkein menee näissä vehkeissä. Ja sitten on yksilöeroja tietenkin. Että... Sitten on yksilöeroja. Niin tämä, kun me ostettiin tämä, niin tämä on ollut niin vähällä käytöllä ennen meitä. Mä en muista niitä lukuja enää, mutta siis tämä oli ollut sillä perheellä, keneltä me tämä ostettiin, niin tämä oli ollut 5 vuotta, niin ne oli käyttänyt muutaman kerran tätä vaunua sinä aikana. Just. Niin sen kyllä tietyllä tavalla huomasi siitä, että siellä oli niin paljon asioita, niin kuin, jotka vaati huomiota korjattavaa. Joo, niin että niitä ei ollut sitten käytännössä takuaikana hoidettu. Niin. Joo, kyllä. Ja mennään takaisin tähän päivään elämään täällä, niin luonnollisesti teilläkin vaunu, kun on leiri pystyssä, niin vaunu pysyy tässä ja sitten autolla hoidatte kauppakäynnit, muut liikkumiset, missä nyt ikinä sitä käyttikään ja näin poispäin. Ja sitten kun teillä on nyt koira, niin kuura, niin te käytte, täällähän on loistavat koiran ulkoilutusalueet, hyödynnätte niitä. Joo, Niina varsinkin. Mä kävelen lyhkäisempiä matkoja kuin mä. Niin, no. Joo. Kyllä, mutta siis niin kuin tuossa heti tuon tietoisella puolella on hyvä semmoinen pienehkö puisto, missä on. Joo. Tosi mukava käydä koiran kanssa ja toi on ihan fiiliksissä, koska se on aika suosittu koiran ulkoilutuspaikka, niin siellä sekä haistaa että näkee kavereita. Niin se on tälle oikein mieluinen paikka. Kyllä, kyllä. Nenällä on paljon töitä. Niin. Kyllä. Mitä te koette muuten sitten, nyt meitä paljon kysytään, että haastatelkaa lemmikinomistajia, kun te matkustatte. Nyt esimerkiksi te olette tullut monen maan läpi. Mitä kaikkea rokotuksia on kuuralle tarvinnut ottaa? Tai passeja, mitä siellä on? Jotain mainitkaan edes. Me ei muisteta niitä. Okay. Jotain rokotuksia annettiin etukäteen. Onko se Elintarvikeviraston sivulla? Ruokaviraston sivulta löytyy tiedot rokotuksista niin kuin maakohtaisesti. Et sieltä kannattaa käydä katsoa, eläinlääkärissä osataan auttaa. Jotain rokotuksia kuura sai etukäteen. Ja sitten punkki lääke silloin nyt läpi vuoden, sit, kun ollaan täällä oltu. Ja sitten toi sydänmatolääke on semmoinen, mikä annetaan täällä niin kuin kuukausittain. Se on sun kautta annettava. Siinä on niin kuin ne vähät, mitä mä muistan. Niin, ja lemmikkieläinpassihan on pakollinen, kun liikutaan tuon kanssa, ja sen saa ihan eläinlääkäriltä. Rabiesrokote ja sitten pari muuta rokotetta, joiden nimeä mä nyt valitettavasti en muista. Joo. Sitten tänne päin tullessa niin ei tarvii mitään ekinokokki lääkityksiä hoitaa, ellei tule Ruotsin kautta. Ruotsi on se semmoinen maa, joka ei ole siitä vapaa. Joo.
Kyllä. Eli se Suomi vaatii sen rokotteen. Kun me mennään takaisin Suomen puolelle, niin meidän pitää Ruotsissa ottaa se rokote kuuralle ensin. Tai toisinpäin, että jos tulee Ruotsin kautta tänne Eurooppaan. Niin joo. Aivan, joo. Niin se on vissiin sekin. Mitäs täällähän on pinjapuita, näähän on myrkytettyjä pinjapuita, mutta niitä on kuitenkin Espanjassa tähän talvisaikaan, just tammikuun loppu, helmikuun aikaan, nämä pinjapuun toukat ja semmoiset karva, ne on niin söpön näköisiä karvatoukkia ja sitten niitä semmoisessa ketjussa. Kyllä. Ja nehän on koiralle hengenvaarallisia, ihmisetkin voi joutua sairaalaan, aiheuttaa todella pahoja allergiareaktioita, niin aiheuttaa sitä nyt teissä jotain pelkotiloja, tai kun moni ajattelee, että uskaltaako sinne nyt koiran kanssa tulla, että ne kuolee niin kuin rivissä täällä, vai miten te reagoitte? No se, mihin se on nyt vaikuttanut, niin siihen, että tuolla lenkillä tulee vielä tarkemmin katsottua, että missä tämä niin kuin menee. Että muutenkin nyt tulee seurattua, että se ei syö mitään epämääräistä sieltä, mutta tosi tarkkaan niin kuin katsoo sen, että ei ole niitä toukkia näkyvillä. Koska siis ne on siitä inhottavia, että kun niiden lähelle menee, niin ne ampuu sellaisia niin kuin neulasia, missä on myrkkyä. Kyllä. Niin se on niin kuin tosi ikävää jälkeä, mitä siitä. Kyllä, ja niitä on syntyy paljon ja ne on niin pieniä. Joo. Ja niitähän on ollut nyt tässä alueellakin. Et tässä toi seuraava tie tuohon ylöspäin, tuonne uima-altaalle päin, niin siellä on ollut niitä. Mutta ne on nyt käyty myrkyttämässä uudestaan. Joo, niin mä kuulin. Ja tämä oli ensimmäinen vuosi, kun mä kuulin, että niitä ylipäätään on ollut. Koska nehän myrkyttää jo lähtökohtaisesti nämä puut niin, että niitä ei pääse syntymään. Joo, ja sehän on silleen aika niinku lohduttava, että puustahan näkee, että onko siellä niitä tyyppejä, kun siellä on semmoinen niin kuin valkoisen hämähäkiseitin näköinen semmoinen pallo. Niin, kyllä. Näin se on. Mä heti katsoin tuolla. Joo, kaikki katsoi ylös. Me oltiin kerran, pakko tähän nopea tarina kertoa, me oltiin tulossa tänne niin kuin alaspäin ja Valenciaan Camper Car Parkissa sitten oltiin katsomassa yhtä paikkaa ja siinä oli pinjapuita sen varsinaisen sisämuurin ja siellä on kahdessa kerroksessa muuria niin ulkopuolella ja peruuttiin, on hyvä paikka tähän näin ja sitten katsottiin ylös näin, jaha, ei jäädä tähän, se oli täynnä niitä valkoisia palloja, oltiin sillä lailla kattolukku äkkiä kiinni ja auto alta pois, mutta ei saatu niskaan niitä ja mentiin sitten viereiseen paikkaan tai siihen. Joo, no mutta se siitä tarinasta, niin mennäänkö katsoa teidän... Hei, tarinaa. Yksi juttu. Mikä? Tuotteko te koiran ruuat mukana? Ei. Mitä? Tuotteko me mukana? Siis olihan meillä niinku koiran ruokaa tietenkin mukana niinku oikeastaan matkaa varten niin käytännössä. Koska se oikeasti helpottaa arkea, kun ei tarvii niinku sitten joka tuntemattomasta kaupasta lähtee ihmettelemään sitä, että minkä näköistä valikoimaa täällä on. Mutta täällä sitten ollaan ostettu paikallista ruokaa. Vähän joutuu hakemaan ton mahan takia semmoista sopivaa ruokaa, mutta se nyt on onneksi löytynyt. Mistä kaupasta te olette ostanut? Muistatteko nimeä? Kaupan nimeä. Niin. Ihan siis Lidlistä ja Mercadonasta ja Carreforista on ostettu. Niin, että ihan näistä meidän peruslähikaupoista, mitä tuossa on. Kyllä. Kyllä. Vielä tuosta kuuran kanssa matkustamisesta, niin jostain luettiin ennen lähtöä, että oliko se, että Espanja vaatii sen kuonokopan. Joo, joku siis tämmöinen, että yli 30-kilonen koira tai joku tällainen, niin tarvii olla kuonokoppa. Joo. En ole nähnyt täällä kellään kuonokoppaa eikä olla kuuralla käytetty, mutta me hankittiin se, että se on niin kuin olemassa jos sillä jossain. Joo. Siellähän on jossain semmoinen lista roduista, mihin se vaaditaan. Kyllä. Ja mun mielestä mä en ole ihan varma, että päteekö se, että niin kuin tämmöisessä luonnossa kävelys vai onko se kaupungissa. Sitä mä en tiedä, mikä se on. Mutta siellä kyllä on niin kuin tämmöinen vaaralliseksi luokiteltujen koirien lista. Ja se ei niin kuin aina kato koiran kokoa, vaan se on enemmänkin rodun mukaan. Sitä rotua ei siitä listasta muuten löydy. Ei löydy sitä rotua, joo. Niin. Meidän sekarotuu. Niin. Niin. Joo. Mut hei, mennäs, mä oon nyt houkututtaa, niin mennäs katsoa sisältä. Mitä lemmikkieläinpassista olisin vielä sanonut. No sano ihmeessä. Kerro. Meillä on toi kuuralla passi, niin kuin Tomi sanoi, että se pitää olla. Joo. Niin sitä, me tarjottiin sitä silloin, kun me mentiin laivalle.
että kun annettiin omat passit, että meillä on koirat, tarviiko, mutta ei niitä tarvitse. Tulli kysyy, jos kysyy. Missään rajanylityksessä ei kysytty mitään. Ainoa, missä kysyttiin yhdellä leirintäalueella, sanottiin, että jos koiralla on passi, niin voitteko tuoda sen niin kuin näytille omien passien kanssa. Mutta se katsoi siitä, että siinä on rokotukset kunnossa, mutta jos ei sitä passia olisi ollut, niin sekin olisi ollut niin kuin heille ihan ok. Että sitä ei niin kuin kysytä, mutta se pitää olla. Sitä niin, jos sitten kysytään, niin sitten se onkin tylsä. Se on ihan hyvä asia mun mielestä ainakin, että se passi on olemassa, joo, koska sitä kautta varmistetaan se, että se on rokotettu. Kyllä, kyllä. Se toimii tarvittaessa rokotuskorttina se passi. Kyllä. Ja nyt mennään sinne. No niin. Hei, nyt ollaan täällä teidän kartanon loungeissa tai olohuone dinette tilassa ja tässäkin niin kuin, kyllä nyt huomaa, että me ollaan isossa vaunussa, että tässä on todella ulppeasti tilaa. En tiedä, 8 henkeä varmaan niin kuin tiiviisti mahtuisi istumaan. No, teoriassa ja, varmaan joo. Joo, mutta kaksi aika luksusta, tai 4 mahtuu aika luksusta. Niin, 4 menee hyvin. No todella niin, hyvin niin. Joo, että tässä tulee kyllä tämmöisen niin kuin vaunun ja ison vaunun kyllä niin kuin tämä tilan tuntu täällä. Että, ja totta kai kun tämä on teidän ympärivuotinen koti, niin tietysti sitä tilaa varmaan niin kuin kaipaakin. Että. No joo, kyllähän se on luonnollisesti miellyttävää. Joo, kyllä. Ja tämän pöydän ympärillä niin te teette, katsotte, tuolla on iso telkkari, te katsotte telkkaria tässä vissiin jonkun verran. Jonkun sitten some-sisältöä ja tässä ruokailette ja pelaatte pelejä tai pelaatte pelejä. Joo, niin. kyllä. Joo. Telkkari vähemmän, toi on vähän niin kuin kakkostelkkari tai olkkaritelkkari meillä. Että siitä tulee vähemmän katsottua. Makkarissa pääosin kulutetaan telkkariohjelmia. Joo, siellähän teillä on valtavan kokoinen. Mikäs kokoinen se on? Se on 40. 40 tuumainen, okay. Joo. Ja teillä on iso keittiö tässä, siellä on integroidut uunion hella tietenkin ja integroitu astianpesukone. Käytättekö? Ja mikro on integroitu, joo. Käytättekö astianpesukonetta? Kyllä, siellä niin on, että se on päivittäisellä käytöllä. Joo, käytännössä joka päivä jo. Jonain päivinä useamminkin, jos on niin kuin jäänyt vähän jälkeen, että ollaan laiskoteltu. Niin. Joo, kyllä. Mites muuten vesihuolto? Nyt vesihän tulee tietenkin tontille, mutta mites teidän, minkälaista harmaa vesisäiliö? Onko teillä ulkona harmaa vesisäiliö vai onko teillä vaunussa harmaa vesisäiliö? Tai mitä tässä menee tässä teidän systeemissä? Vaunussa on 25 litrainen harmaa vesisäiliö. Okei. Okay. Valitettavan pieni. Ja sitten tuore vesisäiliö on pikkasen vajaa 60 litraa. Okei. Okay. Silloin kun me ollaan tässä paikallaan sillä tavalla, että saadaan, niin kuin tässä paikalla nyt on, että saadaan vesipiste tässä paikassa, niin meillä menee letku sieltä vesipisteeltä tänne vaunuun, eli vaunussa on sitivesiliitäntä. Joo. Ja sitten meillä on täällä vaunussa kytkin, jolla määritellään se, että kun avaa hanan, niin käynnistyykö vesipumppu vesisäiliössä vai avautuuko sitivesiliitännän magneettiventtili, joka mahdollistaa sitten sen veden sisälle tulon. Justi, joo. Eli meillä on nyt niinku vaunun oma vesisäiliö on tyhjä. Niin, eli te käytätte suoraan hanavettä, mitä tuolta tulee. Ja siinä mielessä se on hyvä, että sehän on suoraan jo sellaisenaan juomakelpoista vettä ja mun maku on erittäin hyvää sellaista vielä. Ja silloinhan toi toimii ihan niin kuin kotona. Se toimii kuin kotona olisi, joo, kyllä. Joo. No entäs sitten se harmaa vesipuoli? Se vaatii sitten vähän niin kuin juttu. No se on, joo, kyllä. Et 25 litraa, niin se on semmoinen määrä harmaa vettä, että se käytännössä vaatii niin kuin joka päivä sen tyhjentämisen. Tiskari vie pesuohjelmallaan noin 10 litraa vettä, okay. niin sitten siihen päälle. Eilen esimerkiksi kävin. Meillä on 38 litrainen irtosäiliö, eli 1,5 vaunun harmaa vesisäiliöllistä menee siihen vaunun ulkopuolella olevaan irtosäiliöön. Sitä pitää, niin kuin, jos ei nyt joka päivä, niin joka toinen päivä pitää käydä se sitten aina sitten tyhjentämässä. Se on onneksi helppo rasti, koska me käytetään autojen harmaa vesi
kyllä. Tyhjennyspaikkaa. Niin, kyllä, sama säiliö. Tässä tyhjennyspaikkaa sitä te, mekin käydään. Joo, kyllä. Niin se, siihen on hirveän helppo käydä tyhjentämässä. Kyllä, joo, ja se on tuossa lähellä. Se on lähellä, joo. Ei tarvii kummasta jumppaa. Mutta jos tässä olisi oma viemäröinti näillä paikoilla, niin se olisi kyllä enemmän kuin 100 jänistä niin sanotusti. Et siis se, on, niin. Se on totta. Se on totta. Jäisi sekin jumppa tekemättä. No joo, se pieni liikunta. Pidetään se nyt hyötyliikuntana. Ajatellaan näin. Näin. Ja totta, tosiaan, sitten teillä on iso makuuhuone tuolla parisängyllä varustettuna ja sitten suihku ja vessa on tuolla perällä omana osastona. Joo, kyllä. Ja ilmastointikin teillä on, eli sit jos on lämpimämpi paikka, niin saatte vaunua jäähdytettyä. Vähän jäähdytetty, joo. Tämä on jännä. Tämähän on ollut aika hyvin vakiovarusteltu laitos tämä silloin, kun tämä on niin kuin myyty Suomeen. Ja tuo ilmastointilaite on yksi niistä tämän vaunun vakiovarusteista. Eli se on myöskin tuo laite niin sen 14 vuotta vanhaa. Tämä on vuoden 2010 tämä vaunu. Niin. Se on vähän sellainen paljon melua tyhjästä laite. Et siis se pitää aika kovaa meteliä. Joo. Ja siinä ei yksinkertaisesti jäähdytysteho riitä tähän meidän niin kuin kuutioihin. Niin justi, joo. Kyllä se viilentää, kyllä. Joo. Mutta kuumana päivänä esimerkiksi, niin ei tämä, jos ulkona on, jos tämä aurinko paistaa, niin ei täällä alle 2-5 tipu millään täällä. Justi, joo. Päivällä täällä. Joo, joo. Noihan on semmoisia laitteita, mitkä on kehittynyt tässä niin kuin viimeisiin vuosien aikana aivan hurjasti. Että justiin sanotaan näin, että tämmöisestä kovameluisesta vähätehosesta niin ehkä menty just toiseen suuntaan, että on hiljaisia ja tehokkaita nykypäivänä. Ja vähän, ja se, että se hyötysuhdehan on niin kuin parempi. Joo. Et kyllä se kokemus, mikä meillä on niin kuin teidän autosta, ja teidän autossa olevasta siitä ilmastointilaitteesta, niin sai kyllä nostamaan meidän ostoslistalla niin kuin uuden ilmastointilaitteen aika korkealle. Koska se on pakollinen varuste käytännössä kesällä. Siis niin kuin kesällä on niin lämpimiä päiviä, että vaikka kuinka täällä pitää luukut auki ja yrittäisi pitää niin kuin ilmanvaihtoa kunnossa, niin ei se, me ei kestetä yksilöinä niin kuumaa, että joo, joo, kyllä. Kuurahan ainakin, kuura on nyt noin vuoden meillä ollut, niin viime kesän vietti aika paljon vaunun alla. Joo. Kuten meidän edellinen koira, niin siellä oli niin kuin viileen paikka sitten, kyllä. Joo. Kyllä, kyllä. Netti, kun tekin teette somea, niin tekin tarvitte nettiä, niin miten te olette hoitanut teidän internetyhteydet? Jos puhutaan siitä ihan täällä niin, ihan siitä niin kuin liittymästä, niin siis meillä on ton Tiekomin tämmönen niin sanotusti rajaton 4G-liittymä. Joo. Joka maksaa 45 euroa kuukaudessa. Okei. Ja se käyttää nyt mä en valitettavasti muista sitä operaattoria, kenen verkkoa se käyttää hyväkseen, mutta koska meillä on pilvipalveluna varmuuskopiointi meidän niin kuin tietokoneille, niin tänne tullessa tuli videomateriaalia aika paljon ja mä rupesin sitten ajamaan täällä, kun päästiin paikalle, niin varmuuskopioon pilveen, niin yhtäkkiä napsahti liittymä poikki ja kävi ilmi, että ei se olekaan. Niin täysin rajaton. Joo, ei se nyt niin rajaton ole. Niin, ei se niin rajaton ole. Kyllä, niin tosiaan, että siinä vaiheessa, kun tiedonsiirto menee yli teran kuukaudessa, niin sitten ne rupeaa vähän niin kuin kyttäämään sitä, että missä ajassa se tulee se raja vastaan. Ja meillä tuli tera, muistaakseni, noin 6 vuorokauden sisällä, niin ne pisti siinä kohtaa niin kuin poikki. Joo. Okei. Meillä on teranen liittymä ja se on 39,90 kuussa. Niin kun meillä ei ole tosiaan niin kun pilvessä mitään. Niin kun, no on siellä nyt jotain vähän, mutta siis käytännössä, mutta meillähän se niin kun tähän
muuten videotuotantoa ja tähän lataamisiin, niin, ja vaikka katsois mitä netistä, niin siihen se riittää moninkertaisesti tai hyvin. Kyllä. Meillä viime vuonna 2 kertaa loppui 300 gigainen ihan loppuvuokausina, mutta Terane on riittänyt vielä hyvin, mutta tosiaan sitten toi, että jos sitä alkaisi pilveen laittaa noita matskuja, niin kyllä sittenhän se loppuu ihan nopeasti. Että kyllä se huomaa noissa, kun on noita kovalevyjä, kun on mukana matkassa, niin missä niitä varmuuskopioita sitten on, niin kyllä siellä on terätolkulla sitten tavaraa. Se. Mä katsoin sen tiedonsiirron sitten seuraavana kuukautena, kun en enää ajanut varmuuskopiota pilveen, niin se oli vähän yli 600 gigaa. Niin justiin. Niin kuin meillekin toi Terranen riittäisi käytännössä. Joo, kyllä. No sitä voi sitten ensi vuonna miettiä katsoa sitten. Onko teillä oma mokkula mukana tai joku boksi? On. Meillä on vaunussa, tähän, ollaan nostettu tähän vaunuun niin kuin oma niin sanottu kotimokkula, mihin sitten aina vaihdetaan SIM-korttiin sen mukaan, että missä ollaan. Joo, eli ihan sama systeemi kuin meillä. Joo, sillä erolla, että me ei käytetä sen mokkulan omaa langatonta verkkoa. Okei. Okay. Joo, meillä on erikseen sitten langattoman verkon reititin, koska me käytetään sitten taas meidän kotirannassa eri modeemia kuin tätä. Okei, okay, okei. Niin, okay. Niin, johtuu vaan siitä. Joo. No mennään sen verran tuohon, kun mainitsit kotirannan niin sanotusti, niin mites teillä toi Suomen paikka ja minkälainen paikka teillä niin kuin Suomessa siinä mielessä on, että kun tehän asutte tässä ympäri vuoden, niin talvi, se jää tontti sinne ja te olette täällä. Ja... Joo, se on semmoinen vuokralla oleva rantatontti, missä meillä on sauno ja huussi ja vaja. Joo. Ja terassi rakennettu tän eteen, niin se jää niinku sinne. Joo. Sille ei tarvitse sen ihmeempiä tehdä. Toki laitetaan niinku kamat sisälle ja huussin venttiilit kiinni ja mitä nyt pitää laittaa tälleen talvikuntoon. Jäätyvät varastoon. Ja. Niin, lämpöisen varastoon tosiaan jäätyvät kamppeet ja näin. Joo. Mutta niin teillä on joku erillinen lämminvarastosysteemi sitten vielä. Joo. Kyllä. Se siellä odottaa meitä. Joo, kyllä. No mitäs tavarat täällä? No teillä ei nyt ole etuteltta eikä mitään semmoista ihmeellisiä, mutta autossa kuskatte Suomesta sen, mikä nyt tavaroita, puutarhakalusteet ja muut kulkee ja vaunukamat ja nämä lähtee sitten samat Suomeen, etteillä ei täällä ole tarkoitus mitään sen kummempia varastoja tänne ottaa, ei ole tarvetta. No siis me puhuttiin jonkin verran siitä, että pitäisikö meillä olla etuteltta tai haluttaisiko meitä olisi teltta. Että se olisi ihan kätevä tämmöisillä ilmoilla, kun on vähän silleen viileä, että ei ihan tarkene olla ulkona, mutta sitten teltassa kuitenkin tarkenisi. Mutta sitten mietittiin just sitä, että sit sille pitäisi olla täällä säilytyspaikka, että se vie niin paljon tilaa, että ei sitä ehkä viitti tuolla niinku autossa. Siellä on jotenkin muutenkin sitä kampetta, niin viitti niinku hirveästi enempää sitten kuljetella, että saa nyt nähdä, että mihin päädytään sen kanssa, mutta tällä hetkellä ei ole mitään varastoa, kaikki mitä on niin kulkee mukana. Joo. Nyt kun te olette ekaa kertaa reissussa, niin miten toi pakkaaminen sujuu sitten, kun lähitte reissuun? Tuliko otettua paljon ylimääräistä tavaraa? Onko kaikille tavaralle ollut käyttöä? Tai miten ensi vuonna tekisitte toisin? No, on meillä aika paljon ylimääräistä mukana. Esimerkiksi me oltiin ehdottomasti sitä mieltä, että me otetaan tämmöiset pihavalot, mitkä meillä on siellä kotirannassa, niin pakattiin ne mukaan ja yhtään kertaa ei ole niitä levitelty, kun ajatuksena oli se, että täällä on pimeät illat niin kuin onkin. Joo. Mutta ei me sitten jotenkin tarvittu niitä tuossa ulkona, koska illat on myös viileitä, niin ei me olla oltu siinä, niin ei me olla tarvittu sitä valoa. Kyllä. Että täytyy katsoa sitten, että kuljettaako niitä enää mukana. Mä en usko, että niitä tulee kuljetettua mukaan, plus vähän mulla on esimerkiksi jonkun verran niin kuin vaunun ja auton pesemiseen, puhdistamiseen liittyviä kemikaaleja mukana. Joo. Ei ole tullut käytettyä mitään. Joo. Ja jotain muutakin semmoista täysin ylimääräistä roipetta ja roinaa on. Joo, kyllä. Et kyllä väittäisin, että hyvin paljon tulee jäämään tulevalle kaudelle. Niin kuin pois kyydistä. Se, mitä mä ainakin olen ajoittain kaivannut, niin mikä olisi ollut niin kuin hyvä juttu, niin on grilli.
meillä ei ole grilliä. Teillä ei ole grilliä? Ei. Mä tiedän, teillä on, mutta sitä iso grilli on vähän haastavampi ottaa, pitäisi sitten joku tommonen niinku... Travellerien meillä on ostoslistalla. Okei, no niin. Joo. Se on, kokemuksesta voin sanoa, että se on hyvä. Niinpä. No, mitäs vaatetuksen kanssa, onko se osunut? Tietenkin teillä kun nyt on koti, niin teillä on paljon erilaisia vaatteita, mutta onko siinä ollut mitään? Se oli mun mielestä aika helppo. Siis toppatakit jätettiin Suomeen, semmoiset paksut kengät jätettiin pois, mutta muuten kaikki mitä sit muuten on käytössä niin kuin 3 vuoden ajan vaatteet, niin ne löytyy vaunusta ja ne on kaikki mukana. Että silleen ihan, se oli niin kuin helppo. Helppo juttu. Joo, ei mullakaan mitään sellaista, mitä mä kokisin, että on liikaa tai vastaavasti puuttus. Joo, kaikki kyllä. On. Vaatetuksen osalta kaikki on kondeksissa. No niin, mahtava homma. Ei tule paleltua eikä ole liian kuuma sitten, kun on sopivat vaatteet. Kyllä, ja lämpimämpää kohtihan tässä nyt mennään sitten. Ja joo, kyllä. Näin. Hei, mä luulen, että mun kysymyspatteristo alkaa olla niin kuin tällä osaa ihan täytetty kaikki. Ja ei muuta kuin tosi paljon kiitoksia teille molemmille. Ja kiitoksia teille. Taas niin nätisti siellä nukkuu vaan. Niin kiitos, saati olla täällä ja tutustua teidän vaunuun ja haastatella teitä. Ja mä luulen, että katsojat on vähintään yhtä kiitollisia kuin me. Ja muistakaa käydä katsomassa Kartanokaravanarit YouTubea, Facebookia ja Instagramia. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsin, niin siellä on erinomaista materiaalia. Ja kiitos, kun ja nettisivut. Ja nettisivut, joo. Ja kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja jos haluat, että tällaisia haastatteluja tehdään vielä lisää, niin paina ihmeessä sitä peukun kuvaa. Ja laita toki, jos tykkäsit tästä videosta, niin sitä peukun kuvaa. Ja jos et jostain kumman syystä ole vielä tilannut meidän kanavaa, niin tilaa se nyt ja paina sitä kellon kuvaketta, niin tiedät aina, kun me julkaistaan jotain uutta videoa. Ei muuta kuin seuraavan videon pariin. Moikka! Moi!